DocPort syntyi, kun näimme läheltä, miten vaikeaa ja kallista lääkärille pääsy voi olla. Jonotusaika 47 minuuttia. Näin ei tarvitse olla. Monet lievät vaivat voidaan hoitaa etänä. Lähdimme rakentamaan uudenlaista palvelua, joka on nopea, helppo ja järkevän hintainen, tinkimättä hoidon laadusta ja turvallisuudesta. Ensimmäisenä jätimme turhat kulut pois. Ei toimitiloja, turhaa raportointia tai odottamista. Ei siis ylilaskutusta asiakkaille. Näin saamme pidettyä palvelun paljon muita terveydenhuollon palveluita edullisempana. Vastaanotolla asiaa hoitavat kokeneet etälääkärimme. Ajanvarausta ei tarvita, vaan palveluun voi kirjautua missä ja milloin vain. Kaikki tiedot tallentuvat Kanta-palveluun ja DocPorttia voi käyttää myös työterveyden ja opiskelijaterveydenhuollon ohella. Kun terveydenhoito on näin sujuvaa, kaikki voittavat. DocPort, lääkäri siellä missä sinäkin.